Aivan loistavaa päivää teille kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin Euro Truck Simulator 2 pariin. Ja nyt on osa 2, joten eiköhän mennä suoraan asiaan. Vanha osa on ollut nyt pihalla noin 7 tuntia ja sillä on nyt 11 näyttökertaa tullut, joka on ihan hyvin, koska no niin, ihan hyvin. Otetaan vaikka tämä kuljetus. Kuljetetaan betonielementtiä. Ei oo hyvä, ei peili kaatunut. Näytti vähän siltä, että peli olisi kaatunut, mutta onneksi ei kaatunut, koska se ei olisi ollut mukavaa. Vai mitä? Sinulla on uutta postia. Katsotaan mitä... Pitää katsoa Steamin valikosta, että... Sähköposti. Hyvä herra kautta rouva. Ajattelimme, että teitä kiinnostaisi tietää uusille yrityksille tarjoamista suosituista lainoista. Tarvitsitko rahoitusta saadaksesi yrityksen pyörään? Me olemme täällä auttamaan. Olkaa hyvä ja vierailkaa paikallisessa pankkikeskuksessanne. Saadakseni lisätietoa, kunnioittaen myyntipäällikkö, pankki. Eli sitten kun ollaan vedetty tämä keikka, niin saadaan lainaa ja saadaan ostettua rekkaa. Eli sitten pystytään, ei tarvii enää noita pikakuljetuksia tehdä. Otetaan nyt vaikka tämä, missä se meni jo se betonielementti. Kuljetetaan sitten maitojauhetta. Ai kun mulla oli jo kuljetus, eikö niin perhana? Mehän unohi. Meidän joudun melkein 12 tonnia maksamaan. Oho, väärä nappi. Pitää käynnistää rekkaa. Sitten... Odottakaahan, mä teen tilaa vähän mun pöydälle. Tää on tosi täynnä. Nostetaan vaikka nuo tuonne. Noniin. Nyt. Meidän pitää nyt... Tää kestää 3 tuntia tässä peliajassa tää matka. Meidän pitää kääntyä ekaksi tästä vasemmalle. Ui. Eikä oikealle siis. Hullu oli tuo ihminen, tuli kylkeen. Tässä pitää kääntyä oikealle. Kertokaa, että niin, että edelleenkin mitä pelejä pystyisi tekemään. Ja näin mä voin laittaa nyt tämän videon kommentteihin listan mitä pelejä mulla on. Että sitten voitte niistä ehdotella. Laitetaan tuosta tuo vakionopeuden säädin. Että ei tarvii painaa kaasua niin kuin edellisessä jaksossa sanoin. No nyt en kuvaa kuitenkaan tätä jaksoa yöllä niin kuin viime jakson kuvasin, että se varmaan huomasi laadusta silloin, että sen kuvasi yöllä, koska se oli niin huonolaatuinen video. Mutta tässä tulee parempi. Kun oli vähän sellainen viba illalla, yöllä, että oli pakko kuvata video, että pakko sen tänään se kanava saa aloitettua. Ja kaverikin vähän inspiroi. Hidasta. Näin. Tähän mulla olisi kerrottavaa. No. Pitäisiköhän mun kertoa tältä pelistä? No. Jos tiedätte Amerikoissa ne E3, ne pelimessut, niin siellä julkaistiin tuo, mikä se oli, American Trucks vai mikä se oli. Joku kuitenkin samalta tekijältä oleva, mutta se on niinku Amerikassa oleva Euro Truck, mutta se on niinku American Truck Simulator. En tiedä onko se yhtään hyvääkö tämä. Varmaan. Tää kattoo. Ei voi ikinä tietää, jos ei oo ennen kokeillut. Sinulla on uutta postia. Niille, joita tämä saattaa koskea, etsimme omalla kalustolla ajavia ammattitaitoisia kuljettajia suuren määrän kuljetuksia. Tarjoamme töistä kilpailukykyisiä hintoja aina 5000 euroon asti. Jos sinulla löytyy oma ajoneuvo, ole hyvä ja tiedustele asiasta suoraan kaupungin Düsseldorf lastauslaiturilta. Eurogoodless Düsseldorf.
Mä sanoin eilen se väärin. Tai niinku viime videossa väärin. Mä kuvasin eilen sen videon, niin mä sanoin siinä, että se olisi niinku Düsseldorf, vai onko se on Düsseldorf? Niin. Laitetaan tosta vakkari. Noin vakkari tosta vaikka 90. Vähän mennään 10 ylinopeusrajoitusta, mutta kukaan ei välitä. Noin, nyt voi laittaa taas vakkari päälle, koska ollaan alamäessä. Nyt mennään tuohon vasemmalle kaestalle, koska kohta tulee risteys, johon me ei haluta mennä. Vai me halutaan jatkaa suoraan. Vai mitä? Niin me halutaan. Vielä jaksaa kiihtyä. Ai me päästään 95 kilometriin, saadaan pystytään laitettua rajat. No hyvä. Ei pysty yhtään sen kovempaa kulkea. Sitten pysytään vaan tässä vasemmalla. Ei kannata mennä tuohon oikealle. Meidän ei nyt välttämättä tarvii. Sitten kun ollaan vedetty tämä kuljetus, niin sitten voidaan ostaa oma rekka. Ostetaan se laina ja sitten ostetaan se rekka, niin sitten olisi hyvä tämä jakson lopetus. Ei tule taas liian pitkä jakso. Ja nyt mä laitoin noita pelin musiikkeja vähän pienemmälle ja peliääniä muutenkin vähän pienemmälle, koska ne kuuluu aika kovalla olevan. Niinku kun niinku siinä videosta kun editoin sitä, niin se kuulosti tosi kovalta olevan, eli sen takia mä tein niin. Tuon voi laittaa takas, noin. Joo. Bensaakin näyttää olevan jonkun verran, että ei tarvii käydä tankkaamassa. Vähän alle puoli tankkia. Ei tarvii käydä tankkaamassa. Juu. Jos ette tienneet, niin iistä pystyy säätämään tota paneelia tossa mittaristolla. Jos tiedätte tarkemmin, niin viittekö selittää mulle, että mikä on pakokaasujarru? Koska minä en sitä tiedä, mikä pakokaasujarru on, kun minä tutkin tänä päivänä näitä Eurotrakin kontrolleja, eli niinku näppäimistöasetuksia, että mikä näppäin tekee mitäkin, niin ne tutkii siellä, niin sillä oli joku ihmeen pakokaasujarru. Ja mä en tiedä mikä se on, jos joku viittii siellä pikku luennon pitää siellä kommenteissa. Niin se olisi kiva. Juu. Näyttäisi aika variselta päivältä alkaa tulla pikkuhiljaa noita pilviäkin tähän lisää, niin näyttäisi, että kohta alkaa sataamaan. Ei oo kivaa yhtään satteella, koska satteella on tosi liukasta ja eikä rekkakaan meinaa kunnolla kääntyä, että joutuu tosi hiljaa ajamaan sateella. Ja se ei oo mukavaa, koska sitten menee vaan enemmän aikaa jaksosta. No. Voidaan laittaa tästä vakkari päälle. Ai tässä on 60. No, ajetaan 70. Päästään vähän nopeammin. Koska kun nyt oli paljon pitempi, kun jakso ykkösessä oli tää kuljetus, niin nyt tää on paljon pitempi, joten sen takia nyt mennään vähän ylinopeutta. No, laitetaan vähän vakkaria pienemmälle. Koska nämä muut autot hidastelee täällä edessä. Laitetaanpa niille vähän tööttiä, kun ne on niin hitaita. Kohta törmätään tuolla. Pakko käydä vähän tässä. Hidasta. Menepä nyt siitä. Mene! Ei tullut minun vika. Ite hidasteli tuossa. Se koko ajan painoi lisää vaan jarrua ja jarrua ja jarrua. Se oli vähän niinku sen syy.
kun ei tämä rekka pysähdy niin nopeasti, koska kun ei viittis täysiä jarruja laittaa pohjaan, koska sitten siinä on turhaa kiihytystä ja kun tekee turhia kiihytyksiä, niin tuo polttoainetta kuluu. Mutta onneksi ei ole vielä oma rekka, niin ei polttoainemaksuja itse tarvii maksaa, vaan työnantaja maksaa ne. Laitetaan nyt tätä 70, kun ei ole eessä ketään. Niin, päästään vähän nopeammin. Vielä on noin tuntia ja 30 minuuttia, että ollaan kohteessamme. Joo. Tuossa näkyy olevan joku kaivos. Vasemmalla näkyy tuossa kartassa. Auttaisikohan se, jos laittais... Ei... Mikä näppi se oli? Ei. Se mistä pystyy säätämään, että näkyykö tuossa kartassa noita